Virtanen. Ja näin käynnistyy sitten tämän kamppailun viimeinen minuutti. Virtanen painii laidassa ja sitten siinä jää maalin edustalla Erik Thurell. Jää pintaan, käykö siinä nyt sitten Pikkarainen jotenkin tökkäämässä. Se tulee tuossa IFK maalin edustalla tuo tilanne ja tästäkö se laajasta kuvasta näkyy. Erik Thurell on tuossa maalin edustalla, nyt siihen ajaa Pikkarainen. Ja tästä nähdään mitä siinä oikein tapahtuu kyllä. Ei siinä ole kahta sanaa, täysin typerä temppu Ilkka Pikkaraiselta.